Okei, kun lähdetään vispaamaan, on tärkeää, että vispattava tuote pitää olla kylmä. Sitten mun mielestä nämä on hyviä nykyään nämä silikonivispilät. Ja sitten mitä kapeampi kulho sulla on, kapeampi ja korkeampi kulho, sen paremmin se vispautuu. Mutta tärkeää on se, että sulla on hyvä vispilä ja tuote on niin kylmä. Ja tällä yritä 30 astetta nestettä vispata. Ja sitten vaan lähdetään hakemaan. Ajatus pistäisi vähän enemmän sinne. Ajatus on siinä, että sinne saadaan ilmaa. Älä tee niin kuin näin, vaan yritä saada sinne ilmaa koko ajan. Lähde menemään rauhallisen liikkeen, koko ajan tulee ilmaa, että ilmakuplia alkaa tulla. Ja samana tässä vispaamisessa vielä se, että älä yritä vispata turhan kahden hengen vaahtoa, tee enemmistä vaikka 15 hengen, koska se vaahto säilyy ja siitä tulee parempi vaahto. Jos yrität vispata 2 hengen vaahtoa, niin siitä ei tule yhtään mitään. Rauhallinen tasainen, siinä voi vähän samalla liikkua ja mulla ei tarvitse koko ajan käkki paikallaan. Nyt näyttää alkaa vaahto muodostumaan. Tuote on kylmä, hyvä silikonivispilä, ottaa paljon pintaa tuohon noin. Ihan hirveästi ei tarvitse enempää vaskata. Voidaan katsoa se rakenne vielä. Rakenne on kaunis, tasainen, tämmönen pysyvä. Tämä meni aikaa 15 sekuntia.